No niin, nyt meillä on esittelyssä sitten Pro-luokan kärry. Tässä on joitakin lisävarusteita, mutta ei anneta sen hämätä. Pääsessä kerrotaan, että mikä ero on tuohon normaaliin hitsattuhun ja sitten tähän Pro-kärryyn. Eli meillä on täällä Knotin valmistama 2000 kilon akseli, jossa on 5-pulttinen napa sekä täältä erikoisvahvistettu C-rengas. Sen lisäksi täällä on erikoisvahvistettu aisa. Ja aisahan tästä kohtaa ottaa eniten kuormaa normaalisti silloin, kun paljon tähän tavaraa. Sitten täällä on varmistettu vielä aisapyörä, koska ne monen valmistajan on vinossa ja vänössä. Niin täällä on kahdella tuella on aisapyörä. Ja sitten vielä täällä sitä, nyt kuvahan näin, mutta sieltä löytyy 1500 kilon leimat tuosta vetopäästä. Tämmönen on Akun Pro ja näitä löytyy varastosta suoraan. atrailer.fi Periäisten tieltä. Käykää tsekkaa nettisivut ja olkaa yhteydessä.